Taustalla näkyvä Helsingin tuomiokirkko on ehkä Suomen tunnetuimpia rakennuksia. Pidettiin varsinaisesti käyttöstä vuonna 1852 vuosikymmeniä kestäneiden rakennustöiden jälkeen Jan Carl Ludwig Engelin suunnittelema. Mutta se ei ole se asia, mitä minä nyt haluan teille kertoa. Minä kerron teille vitsin, joka ei loukkaa ketään. Ei ketään tiettyä kansanosaa jollain tietyllä maantieteellisellä alueella, paitsi ehkä turkulaisia. Tämä on turkulaisvitsi. Miksi turkulaisnuoret ajavat mopolla pipo päässä ilman kypärää? Turun nuorisotoimen suorittamissa turvallisuustesteissä pudotettiin kypärä ja pipo Turun linnan katolta. Kypärä halkesi. Pipolle ei tapahtunut mitään. Ei tämä ole totta. Ei ole.